Mä sain opiskelupaikan Turusta. Ja mua jännitti tietysti vähän, että miten asuminen järjestyisi. Sitten mä sain onneksi Turun ylioppilaskyläsäätiöltä, eli TYSiltä kodin. Ja tää olikin mun ykkösvalinta. Tää mun kämppä on just rempattu ja hyvässä kunnossa, mut vuokra ei silti ole liian korkea. Tää on just mulle sopiva. Mulle on tärkeetä, että mä pystyn asumisasioissakin ottamaan ympäristön ja kestävän kehityksen huomioon. On kiva, että TYS ajattelee samalla tavalla ja haluaa esimerkiksi olla hiilineutraali vuoteen 2029 mennessä. TYS tuntuu kuuntelevan myös meidän asukkaiden ehdotuksia ja ne viestii tosi avoimesti aikeistaan ja tekemisistään. Siellä on mukavaa ja osaavaa väkeä töissä ja mulla on semmoinen tunne, että mä voin kysyä niiltä mitä vaan. Mä tiedän, että mä en tule asumaan tässä lopun elämääni, mutta just nyt tää on mun koti. Yksi mun opiskelukaveri sai asunnon vähän lähempää kampusta ja sinne TYS rakentaa koko ajan lisää uusia kämppiä. Valikoima kasvaa siis. Musta on mukavaa ajatella, että TYS pitää huolta taloista ja asunnoista niin, että kun aikanaan joku toinen opiskelija tulee tähän asumaan, myös se saa hyvän kodin. Me Turun ylioppilaskyläsäätiöllä olemme päivittäneet strategiamme, johon voit käydä tutustumassa tarkemmin osoitteessa tys.fi/strategia. Strategiamme tavoitteet saavutamme yhteistyössä osaavan henkilöstömme, asukkaidemme ja yhteistyökumppaneidemme kanssa. Meille opiskelija-asunto ei ole vain väliaikainen asumus, vaan jokaisen opiskelijan oma koti. Nyt ja tulevaisuudessa.